Tervetuloa kirjastoon! Kirjastokortilla voit lainata kirjoja ja muuta materiaalia kirjastosta. Kirjastokortti on ikioma. Älä lainaa kaverille omalla kirjastokortillasi. Jos kirjastokorttisi katoaa, ilmoita siitä kirjastoon. Kirjastosta löydät esimerkiksi pelejä, äänikirjoja, musiikkia ja elokuvia, erilaisia esineitä ja välineitä ja tietenkin kirjoja ja lehtiä. Pidätkö jännittävistä tai hauskoista kirjoista? Etsitkö tietoa avaruudesta tai eläimestä? Kysy kirjastosta, siellä autetaan mielellään. Kohtele kirjaa hyvin. Kirja voi kastua tai likaantua, jos kohtelet sitä huonosti. Älä vie kirjaa sateeseen tai ruokapöytään. Siistiä kirjaa on kiva lukea. Kirjastossa on kivaa. Kirjastossa voit lukea, lainata, tavata kavereita tai pelata. Kirjastossa on myös kivoja tapahtumia. Kysy lisää omasta kirjastostasi. Nähdään kirjastossa.